Pelikas siis kertoi tänään, että se on vapauttanut Villeniemisen tehtävistään. tehtävistä, niin äsken kuultu Jesse Velling jatkaa siis vastuun valmentajana. on kerännyt kauden 25. liigaottelussa 28 pistettä, ja tällä hetkellä se tarkoittaa sitä, että se oikeuttaa sarjataulukossa sijalle 12. Oliko tämä nyt, illan asiantuntija Tismo Lehkönen, Pekka Saravo, oliko tämä nyt välttämätön toimi, että Lahden pelikans alkaa saada pisteitä, voittoja ja se suunta kääntyy. Iika. Minäkö aloitan? No, aloitan aloita vaan. <laughs> aloita sinä, kun olet no, valmiina. No mä aloitan. Tota, mä aloitan tämän semmoisella vähän pohjustuksella, että kyllähän toi pelikanssin tilanne ainakin mun silmään on ollut jo niinku pidemmän aikaan erittäin sekava ja mä aloitan, että se on se suurin ongelma tässä koko vyyhdissä, että, että tota, <laughs> joka puolella on vähän. Ehkä mahdollisesti se viime kauden hyvän menestyksen. Siinä on tullut ehkä sellainen pieni vauhtisokeus ja sitten ratkaisut, mitä on tehty, niin ei ole ehkä tehty enää ihan niin maltilla kuin mitä sitten esimerkiksi viime vuonna. Ja tähän tilanteeseen on ajauduttu. Okei, okay, sitten se, että jos kysyt, onko tämä ainoa ratkaisu, aina voi spekuloida, olisiko ollut jotain muutakin tehtävää, mutta, mutta tota, tietysti päävalmentajan rooli ikävä kyllä monesti on sitten se, että umpisolmutilanteessa tilanteessa hän joutuu ottaa sen joukkueen puolesta sen luodin ja, ja, ja kärsiin sen sitten omissa nahoissaan ja sen jälkeen joukkue menee taas eteenpäin, mutta, mutta tota, kyllä vaikea tilanne on varmasti ollut. Niin, tarkoitatko se sillä sekavuudella sitä, että esimerkiksi viime kauden lopussa odoteltiin sitä, sitä ratkaisua, että jatkaako Villenieminen päävalmentajana ei vai ei aika kauan, sen jälkeen tämän kauden alussa Pasi Nurminen jätti valmennus tehtävät ja siirtyy konttorin puolelle. Sitäkö se tarkoittaa? No just näitä tietysti joo, että ei, ei, ole varmaan sillä mikään helpoin mahdollinen paikka joukkueelle pelata, valmentajalle valmentaja, Jos varsinkin tämmöisessä pelikanssin kokoisessa seurassa, niin kyllä kaikkien täytyy vetää samaa köyttä samaan suuntaan ja tietää, mitä kukin mistäkin ajattelee, ettei joudu miettimään, että, että mitähän tässä nyt oikeasti halutaan ja mitä haetaan takaa ja mikä mihinkäkin vaikuttaa. Että koko tämä paletti niin, niin tota on ollut aika seka. Ika, mikä nyt muuttuu pelikanssissa? Vaikea sanoa, mikä muuttuu, mutta mulla on niin miljardi ajatusta pyörii päässä ja mä näkisin ton koko pelillisen saplunan, että se on ollut ylimitotettu. Ja näin ulkopuolelta, kun ollaan katseltu tätä ja kuunneltu, niin valmennus- tiimi ei ole missään vaiheessa ollut harmoninen. Siellä on ollut valtavaa turbulenssia, ollaan oltu eri mieltä määrätyistä asioista ja mun mielestä se valmennustiimin tehtävä on tehdä päävalmentajasta nerokkaan näköinen kun puhutaan rivin edessä toimimisesta. Se on se lähtökohta numero yksi. ilman yhtenäistä valmennustiimiä, että ne puhuu ja opettaa, vie peliä eteenpäin samalla sivulla koko aika rivistön edessä, niin se toimiminen on tosi vaikeaa. Ja kun ajatellaan tuo viimevuotinen pelikanssi, niin ne veti ihan yli omien jopa taitotasojen. Ja siellä tuli niin monta pelaajaa, pelasi elämänsä kauden. Ja toimisto ei onnistunut lähellekään korvaamaan näitä kavereita. Ei lähellekään. Eli aikamoinen, aikamoinen yhtälö on ollut ja se, että se vastaus siihen, että tuleeko paranee, niin epäilen aika vahvasti. Eli perään hyvää joukkuepelaamista myös siellä valmennustiimin sisällä no i ja konttorivälillä? No ihan ehdottomasti, ja siinä pitäisi parata. Molen valmentaa pitäisi parata muita valmennustiimiä. ja mun valmennustiimin pitäisi parata päävalmentaja, mutta ne tehdään aina kopin sisällä. Aina kun tullaan ulos sieltä, niin kehon kielestä lähtien, niin ei siellä voi olla mitään turbulenssia. koska nämä kaikki vaikuttaa valtavasti. Ja varsinkin tuo joukkue on muuttunut todella paljon siitä viime vuotta. Siellä on isot pojat poistunut, jotka ratkoivat aika, aika, paljon monta peliä niin pelikanssille. pelikanssille. Niin nyt kun jos siellä on, ei ole yhtenäisyyttä, niin on, on se ihan selvää, että pelaajien onnistuminen vaikeutuu ihan älyttömästi, kun ne lähtee jo muutenkin edelliskauteen verrattuna takamatkalta. Niin ja tänä iltana siis tuo joukko on matkustanut Hämeenlinnaan ja kuuli vielä, että bussikin on ehtinyt hajota ennen, ennen saapumista, joten sinne ollaan omilla autoilla matkustettu. Mitä odotuksia, Pekka Sarava, sulla on tähän iltaan? Tuossa aika monta asiaa nyt pyörän myrskyn keskellä. Niin, niin kun sekavuudesta aloitettiin ja sekavuuteen tässä nyt varmaan lopetetaan, niin <coughs> tuota, se on niin sekava tilanne, että se saattaa olla jopa sitten positiivinen tälle yhdelle illalle, että todella mielenkiintoinen ottelu. <coughs> sehän nähdään. Mutta hei, jatketaan nyt iltaa Julius Nättisen eli Jypin 22-vuotiaan hyökkäjän parissa.